Seuraavaksi aita juoksua eri rytmeillä. Aloitetaan 4 askeleen rytmillä, jolloin joka aidalle ponnistava jalka vaihtuu. Väli noin 8 metriä. Matalat aidat varmistaa sen, että päästään helposti liikkumaan eteenpäin alkuvaiheessa. 4 askeleen rytmillä noin 8 metrin välillä ponnistava jalka vaihtuu. Hyvä rytmiharjoitus. Eli seuraavaksi 2 askeleen rytmillä, sama kuin 4 askeleen, ponnistava jalka vaihtuu joka aidalle. Tiheällä rytmillä, hyviä rytmiharjoituksia.